Ja meidän oksennukset yhdisty. Ne fuusioit. Oksennus. Sana, ihan näin. Mennään tästä. Ota. Hyvä, kun me syötiin ne mansikka-oksennukset. Kun me syödään näitä, niin me ei kerro tuottaa aina lisää. Mä hakkaan mansikalla multa, haittaaks? Ei. Ei. No oikeesti, voitte se kyllä koittaa. Se voi antaa lisää makua. Lisämaku, semmonen suolainen. Onko se hyvä? Sit varmaan on hyvä, mutta... Mä kokeilin tätä kiveä vasten. Oli siinä tuo hyvä semmonen. Kun mä lyö tätä mansikkaa tähän, niin siinä tuo semmonen... Se niinku kivetty. Toi on hieno komedia. Kato. Hei. Näytä miulle. Mä oistan tätä mansikkaa. Se oli aika paha, niin minun sattu. Mietä se pois. Okei. Nyt läjähti maahan vai? Oota, mehän maistaa sun mansikkaa. Haistaako sä vähän mun mansikkaa? Sä voit ottaa kaikki mun supermansikat. Okei. Ne kuorittui mansikoita. Ne kuorittui mansikat. Ei, että mä haluaisin nähdä se koko leffa tollasen. Niin!